Ja tämä on musta kauhean tärkeä ja hauska tarina. Ensin tämä tarina on tosi. Sitten on samalla myöskin esimerkki siitä, että sitä omaa hyvinvointia, hyvinoloa, tai siis hyvinvointia, hyvää oloa, mitä se ikinä onkaan, niin se saattaa löytyä niin kuin aika yllättävästi ja ihmeellisesti sillä tavalla, että ei sitä koskaan tiedä, mihin johtuu, eikä välttämättä järkeviä päätöksiä. Niin kuin sillä hetkellä, kun tekee jotain, niin kuin mä muistan sitäkin meidän veivaamista, että kansuuko sitä tekee vai ei. Mutta nyt jälkeenpäin, kun sitä miettii, niin totta kai kannatti. Ja se, mikä oli aika hauskaa siinä alkuvaiheessa, oli se, että kyllähän meille naurettiin ihan hirveästi. Että just se, että kun hytkyttiin, niin okei, me oltiin pukeuduttu aika värikkäisiin vaatteisiin, oltiin vähän kummaisen näköisiäkin ehkä sikäli, mutta monille se oli sellainen vitsi ihan jopa päin naamaa, tai ainakin selän takana, että mitä noin puhuu naminamista ja hyvinvoinnista, että eihän tuossa ole mitään tieteellistä pohjaa. Ja nyt tässä niin kun meidän elämä on muuttunut aika ratkaisevasti tässä niin kun viimeisen 5 vuoden aikana ehkä voisi sanoa. Koska 2000-luvun jälkeen alkoi tulla nämä dokumentit siitä, että me ollaan puhuttu oikeista asioista. Et siis mä oon niin onnellisia, kun teillä on tämmöisiä oikein pinoja kirjoja, ja nämä on vaan murto-osa siitä, mitä kaikki on kirjoitettu, koska nyt tämä oman asenteen, oman asennoitumisen, oman itsensä johtamisen, oman itsensä likoon laittamisen, oman onnellisuuden, oman hyvinvoinnin kehittäminen on niin kuin tieteellisellä pohjalla todistettu, että sitä voi tehdä, ja se ei ole mitään humpuukia.